Sitten mun käski välttämättä pitää, kun taas saputaa tikkaria. Pitäis ottaa suuhun tikkaria, mutta sitten pitaria ei tarvi olla eikä leikkiä, koska ei tarvi sitä meikkiä laittaa, vaan suoraan vaihtaa paitaa, sitten lähtiä saunaan, ottaa sauna kauhaa. Sitten näyttää rauhaa, minun pitäis mennä K-markettiin ja sinne uudistaa tapettiin. Mut ei tarvi, koska sillä on miljoona remontti tehty. Siellä ne kohta ehty, ne pippalot, jossa leikattiin naru. Sitten se ei ole ollenkaan karu, eikä kellekään lähtenyt taju. Paula lehmä jakaa jogurttia tai mitä muuta, jos on hyvä maku. Ha! Sanotaan, että tikkaria, jos menet sinne epitaria. Tarvii leikkiä, kikkailijat voi tulla myös sisään heikkiä myöten. Sitten leikkiä syöden. Oh my god. Oh my god. Yo. Ei mitään, hyviä avajaisia ja omistajille tsemppiä tähän meininkiin ja see you later alligators. Kaikille mukavaa aikaa. Peace.